Käsi pois siitä edestä. Luukku numero 13. Ja täällä mennään ohjaajan neuvojen mukaan. Enni, älä viitti. Auki. Eikö yhden kerran? Noniin. Jatketaan tarinaa, mutta tehdään siitä eri versiot. Voiko se olla suomea? Voisi olla suomeakin, mutta nyt tässä on keksittyä kieltä, niin suomi ei ole keksittyä kieltä. Voisi olla, miten se menisi suomeksi sitten? Olen karhu. Haluan sinut lemmikiksi. Ahaa, se menee sillä lailla päin. Päin sitten keksi.